Teuvo Pakkalahan on hyvin mielenkiintoinen hahmo. Häntä voi pitää täysin niin sanotusti jalaakasena eli Oulun kantakaupungin alueella syntyneenä. Teuvo Pakkalan syntymäpaikka oli ehkä mielenkiintoisimpia Oulun kaupungin osia. Se oli nimittäin Kakaravaara, joka 1800-luvun puolivälissä oli nimenomaan merimiesten, pieneläjien ja käsityöläisten kaupungin osa. Ja Teuvo Pakkalahan tosiaan hän kunnostautui sitten lehtimiehenä ja kirjailijana ja hänen tunnetuimmat teoksensa uskaltaisi Sanoa on nimenomaan Vaaralla, joka kuvaa elämää tuolla kakaravaaralla. Sitten tämmöinen vähän traaginen ja yhteiskunta kriittiseksi luonnehdittava Elsa, joka kertoo yksinhuoltajatytön tarinan, nuoren naisen tarinan. Ja sitten tietysti Oulua soutamassa, joka on mielenkiintoinen kuvaus Terva-ajan kulta Ehdottomasti kai tunnetuin. Tuota, ja ehkä esitetyin suomenkielinen näytelmä on Tukkijoella, joka on Pakkalan kirjoittama. Ja tätä en, tämä on ehkä suuren yleisön tietoudessa kaikkein tutuin asia hänestä, mutta Teuvo Pakkala tunnetaan nimenomaan niin kuin kaunokirjallisena kaupunkiköyhälistön ja pieneläjien kuvaajana.